to be wild. Woo-hoo. I'll wait on it. Oi että, nyt olisi tullut maailman paras. Joo. Se oli niin hyvä. Oi että, mä katsoin sitä tuolla lehterillä. Mä menisin tippua tuolilta. Ei voi olla. Niin, kun ne teki vielä enempikin. Se oli lyhyt pätkä vaan siitä. Sarita. Niin, meillä on tuoli hävinnyt. No niin, nyt se just sit löysi pois. Mä arvasin, että mä pääsin tuonne. Viltsu. Fly free. Viltsu. Viltsu. Periaatteessa kyllähän se onnistuu, mutta se edes mähän käyn perjantaisin ja vaan maanantaisin siellä. Kiukkunen kahvikeittäjä, kun on niin vahvaa kahvia. Tai sitten niin osa sellaista irti, jos halutaan. Se on ilmataita, sehän voi olla 10. Mietin heitti, missä kävin. Sitten mä sanoin, että me keittään kahvia. Saankin tajata olla sisäinen blondi. Eikö sä huomannut noita sen? Päivä. Eikö ne blondi keskittymätä? Aina on joku mukavasta. Kyllä blondia. Kuuluuko missään kuulin ollenkaan? Ei oo. Ei kestä enää tarttuu. Mitä sun kannattaa tähän muodostella vähän, että miten se meni? Laittelee nostalgia, mä en halua täältä lähteä ikinä, mutta mä haluan jo nyt pois niitten välillä koko ajan. Lauri, kaikkien Limingan naispuolisten ja puolen miespuolisten opiskelijoiden päiväuni. Sarita laulaa Anna mulle piiska. Mä oon turvassa kulkevi lapsoset. Sarita, näytä tissit. Näytkö sä sä niitä jotenkin näytellä? Kuin niin? Mä näyttän. Vähän reittä. Mä oon näyttänyt. Vähän reittä. Mä luulen, että mä lähdin kuvaamaan kevätnäyttöä. Mennään mieluummin siihen suuntaan, mikä niinku kasvaa. Silloin tämä työ tulisi niinku tähän toiseksi. Tämän jälkeen. Sitten tulisi tämä ja sitten tuu. Tämä on täysiksi. Silloin tämä työ tulisi niinku siitä niinku vähentämään. Se tulisi silloin ensimmäiseksi, eli tämän tilalle. Joo. Tämähän on ollut aika hyvä. Mitä me ruvetaan tekemään? Mistä me lähdetään hakemaan? Itse asiassa tämä on parempi. Tämä lähtee vähemmin. Eli lähdetään isosta määrästä, lähdetään pienemmältä. Tämä on se pieni työ, piste. Me ei katsoa yksittäisenä, että me pakko saada katsoa tällä. Mutta nyt on tämä tuodaan tämä aivan sairaan hyvä työpa. Mistä me lähdetään? Tämä työ. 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 Tämä työ